Saatana City Center, No Pitch Show nimi, No Bullshit Afterworks. Tervetuloa mukaan. Ja tervetuloa mukaan meidän vieraille Sara Siipola ja Pikku G. Kiitos. What's up? All good. All good. Usually all Gucci, mutta tänään Bille Beena. Nimenomaan. All Gucci, bro. All Gucci. Tota, minkälainen viikko? Aika musapainotteista taas. Että tos kun julkaistiin about kuukausi sitten mun eka sinkku Rohkea sydän, niin nyt on jotenkin entistä enemmän ollut oltu studiolla ja muissa musajuttujen parissa ja tällaista. Työn täyteinen. Meidän syksyn rundi alkoi viime viikon loppuna. Tällä viikolla mennään Turkuun ja Lahteen. Ja sitten on toi firma, mitä pitää pyörittää, ja sitten mä oon vähän alkanut kelailemaan uutta levyä ja uusia biisejä ja kaikkea. Että kyllä tää on silleen aamustiltaan painamista 7 päivää viikossa. Nimenomaan. No että vaikka on luovaa työtä, niin sit kuitenkin aikataului. Joo. Kalenteri on ihan tukos. Tai solmus. nimenomaan. Miten Sara, sä teit 2017 muistaakseni levydiilin. Ja nyt tuli eka biisi nimenomaan Rohkea sydäni. Mitä siinä 2 vuoden aikana tapahtunut? Sä oot tehnyt varmaan muitakin biisejä kuin Toni. Joo, kyllä. Ja itse asiassa siis toi levytyssoppari tehtiin tämän vuoden toukokuussa. Mutta 2017 mä oon kyllä tuolla MI:llä tehnyt semmoisen artistituotantosopimusasian. Että kyllä siitä asti ollaan painettu kyllä töitä. Että kyllä niitä biisejä on pitkälti yli 50 tässä syntynyt. Että kyllä ollaan tehty aika paljon. Ja sitten mä olin siinä Nikke Ankaran fiitissä 1001 yötä biisillä. Kyllä. Ja kyllä se on ollut sellaista, että paljon ollaan tehty niin kuin pohjatyötä. Että ei sitä edes tajunnutkaan ennen kuin tämän jutun aloitti, että paljonko siinä oikeasti joutuu tehdä kaikkea ihan oman pään sisällä. Niin hetkinen, mitäs tässä oikein tapahtuu? Ja mihin on lupautunut? Niin. Mitä se pohjatyö sitten niinku on muuta kuin musiikki? No ehkä sellaista, että minkälainen mä haluan olla artistina ja minkälaisista aiheista mä haluan puhua ja laulaa ja semmoista. Et se on mulle niinku supertärkeetä, että mä saan olla itse mukana niinku joka jutussa, mitä tapahtuu. Et mä oon aika tarkka ja semmoinen perfektionisti, että mä haluan olla niinku jokaisessa jutussa mukana. Miltä se on tuntunut olla vastuussa yhtäkkiä itsestään ja omasta urasta? No silleen, ei se silleen ole mitään, tai kun se on semmoista, mitä rakastaa kuitenkin tehdä, niin onhan se ihanaa, vaikka toki välillä rankkaa, että en mä sitä sano, mutta tosi ihana tehdä tätä. No varmasti. Mites G-äijällä, sulla on hetki siitä, kun sä oot eka kerran räjäyttänyt, niin... onko siitä 15 vuotta? 15 vuotta, niin. Niin muistatko sä yhtään niitä aikoja vielä, mitä fiiliksiä silloin oli? Niin joo, siis kaikki oli tosi uutta ja se oli silleen, kaikki lähti aika nopeasti, koska mä olin siinä RDN Rocky the North-levyllä mukana sillä fiitillä. Sitten sen jälkeen me alettiin tekemään mun omia biisejä ja tehtiin varmaan joku 3-5 biisiä ja sitten sainattiin levydiiliä saman tien studioon ja silleen, mä tiedän, se oli jotenkin tosi exciting, totta kai. No kaikki oli uutta ja makeata ja kun sai mahdollisuuden, niin vaikka ei odottanut yhtään niin mitään. Et käytännössä halusi vaan tehdä musaa ja julkaista. Ja levyyhtiö Sedät sanoi, että ei tämä tule koskaan myymään niin kauheasti. Kun radiot ei ottanut sitä soittoa, niin sitten oli vähän silleen, että okei, ehkä tämä oli tässä. Mut vittu, sehän lähti. Äijä on legenda. Onko ikinä tullut niin kuin, tavallaan mietitty sitä, että niin kuin palattuu siihen silleen, että se vissiin ihan hyvä juttu tehdä se räjähdysmailla sillä. Kyllä, siihen on palannut joo. Se on ihan hyvä myös nytkin keikoilin. Meillä on sieltä levyltä totta kai biisejä meidän keikkasetapissa. Kyllä se oli, kaikki palaset jotenkin loksahti kohdalleen. Et jos katsoo taaksepäin, niin siellä on ollut uskomaton jägää tavallaan myös. Tai en tiedä, onko se jägää vai tarkoitusta tai mitä se on, mutta se, että just se, että radiot ei ottanut sitä, niin jengi joutui ostamaan sen levy. Ja ne, ketkä sitä kuunteli, oli sen ikäisiä, että ne ei osannut varettaa mistään Napstereista ja sitten niiden mutsia faija osti niille niitä levyjä. Ja tavallaan, että se oli semmoinen makea juttu. Niin, siinä oli askelmerkit aika hyvin kohdalla. Puhut noista keikoista, niin
onko keikkareissuilla, niin onko sun sama revohka edelleen niin kuin messissä vai onko sun uutta verta? Ei oikeastaan ketään samaa enää. Mulla oli toi Mikko Honkanen, eli Tikku Helpuksesta, shout out Mikolle. Mut nytten mulla on käytännössä Mikko Sirén, Apokalyptikaskin tunnetaan, heidän rumpali. Sitten on Piraisen Lasse kiippareissa, Ratikaisen Janne kitara, Janne Halmela mun tuplaa ja sitten meidän Eveliina taustalaulaja. Ja sitten mä huijasin silloin aluksi DJ Mista S:n lähteä mun messiin, kun se oli kieltäytynyt kaikista live, niin kuin artisti DJ-pesteistä. Mutta sitten mä sanoin, että tehdään yksi keikka ja sitten se lähti siitä ja Sami on edelleen mukana. Meni retkuun siinä. Se meni täysin, koska mä kysyin siltä, että tiedät sä ketään DJ:tä, joka voisi lähteä. Koska mä tiesin, että se ei tule lähteä. Ja sit se soitti mulle takaisin, että mulla on itseasiassa vapaata. Okay. Ai hitto, joo joo. Yes. Ei voinut antaa passaa kellekään niin muulle silleen mage. Itse asiassa Cheekille tainnut silloin stadionilla. Se on tehnyt jo, joo, ja siis on se tehnyt siis tuurauksia ja tämmösiä. Niin täs mä iskuin. Niin, niin sieltä on, mutta. Mut se on mage, että se on messis. Suomen kovin bile-DJ. Kyllä, kunno ukko. Oh. Hei, kerro. Onko edelleen samoja faneja, mitä on ollut silloin aiemmin keikoilla kuuntelee? Onko sulla sellaisia lojaaleja tyyppejä, jotka vieläkin tunnistaa? On joo, ja sit se on jotenkin hauskaa, että mulla on tullut keikalle niin kuin paljon jengiä, jotka tulee esimerkiksi pyytää nimmaria Räjähdysvaaran levyyn. Se on ollut niiden eka levy joskus skidinä. Joku on saanut yli rattaissa sen levy. Sitten ne on nyt jossain klubikeikalla tai silleen, että no, se on niin kuin jotenkin makea. On siellä jotain niitä, jotka on silloinkin ollut ihan varmasti, mutta sitten on tullut myös tosi paljon uutta fanikuntaa. Uutta feissiä. Ihan varmasti. Sekin on hyvä. Ja sitten monella on ollut silleen, että ne on ollut niin nuoria just, että ne ei päässyt keikalle silloin. Ja sitten ne venas 15 vuotta ja nyt ne pääsee. Niin se on niin kuin eka kerta monelle, vaikka ne on kuunnellut musaa kaikki nämä vuodet. Miltä se tuntuu vetää vanhoja biisejä? No aluksi oli vähän, me naureskeltiin silloin, kun me lähdettiin sinne Turkuun tekemään sitä ekaa keikkaa. Että miten me voidaan? Mulla on kaikki jotain 30 plus vuotiaa, että vetää siellä niin kuin jostain kouluihastuksista tälleen. Tosi korni. Ja 20-vuotiaana mä en olisi pystynyt sitä tekemään. Niin, nyt mä oon sen verran sen ikäinen, että mä pystyn, että se on niin kuin enemmän hauskaa. Ja sitten me ollaan tehty hyvät live-sovitukset biiseihin ja tällä hetkellä. Se on kova. Ja kyllä ne vanhat biisit kuitenkin, niin kuin Romeo ja Julia, ja me ollaan nuorisoja ja Räjähdysvaarat ja tämmöiset, niin ne, on, ne toimii, voin sanoa. Onhan ne. Ne toimii onhan myös ne kuunneltuna Spotifysta. On kiva kuulla. Toimii edelleen. Mulki oli Räjähdysvaara, oli varmaan mun eka niin suomi rap-levy ikinä. Ja senkin mä sain porukoilta lahjaksi tyyliin joku joululahja tai jotain. Porukoilla on ollut hyvä maku. Niin, on ehdottomasti. Monelle on käynyt just noin. Mm. Hyvä niin. Mites Sara, sä oot keikkailu Asteen kanssa ainakin. Mm. Tiesit se on silloin, että sä rupeet niinku, että toi soolo-ura homma on kuitenkin se sun juttu. Joo, kyllä. Et se oli niinku se idea, että menin sit Asteen kanssa keikoille just sen takia, että saa sit treeniä omia keikkoja varten ja sit niinku hyvää kokemusta. Ja sit mä oon Niken kanssa myös ollut muutamilla keikoilla ja näin. Kuitenkin niinku suomi-räpin kanssa. Joo. Et mä oon siis ihan vaan laulannut sit niitä kertsejä ja fiittejä niitä naisten osuuksia sieltä. Tuo on tosi hyvää kokemusta niinku omiin. Jep, todellakin. Ja siis Aste ja koko jengi ottanut mut niinku niin hyvin oikeasti vastaan ja opettanut mulle kaikki keikkailusta ja musaalasta ja kaikkea. Et me oltiin itse asiassa nyt syksyllä mun kotipaikkakunnalla keikalla. Ja sit sen keikan jälkeen me oltiin siellä päkkärillä ja sit mä rupesin pitää niille jotain puhetta siitä vaan, että kuinka kiitollinen ja onnellinen mä oon, että mä saan olla niinku noitten tyyppien kanssa. Ja sitten mä vaan rupesin itkeen, kun mä olin niin onnellinen. Mut joo, siis ne on kyllä tosi upeita tyyppejä. Onks nyt sitten omat keikat, niinku sulla tuli eka biisi ja noin, mut rundailet se on nyt vai onks? Ei vielä oo, nyt keskitytään kuitenkin vielä tohon musan tekemiseen edelleen, et ei oo vielä ihan siitä suunniteltu loppuun asti. Mutta oli sulla, niin kun sä olit siellä Hartsulla kuitenkin vetää sitä maamelaulua tuossa muutama päivä sitten. Millaista se oli? No siis, voin sanoa, että jännitti ihan helvetisti, anteeksi. Mut siis tää on vähän niinku kaapeli-TV, tai kun täällä voi kiroilla, okay, niin täällä voi. Okei, huoletta. Hyvä, tanssi. Hyvä. Tanssi. Sano kaapeli-TV. Joo, mut siis jännitti tosi paljon. Et silloin, kun me oltiin menossa sinne Hartwall-areenalle, niin mä sanoin sille niin mun tiimille, että mä en sit enää ikinä tee tätä. Että on niin hirveetä,
että kun se on niin, niin semmoinen kunnia-asia, että jos sä menet omaa biisiä vetämään, niin senhän nyt voi vetää mitä vaan, kun se on oma. Mutta sitten Maamme laulu, niin siinä on vain niin yksi ja oikea tapa se vetää. Niin. Ja sitten kun mua kuumateltiin, että aika moni on sen mokannut, ja sitten tein sen virhe, että menin katsoa niitä kaikkia YouTubesta ja... Ai niin, missä jengi unohtaa sanat. Joo, siis mua pelotti niin paljon se, siis oikeesti. Mutta... Sähän naulasit se. Jep. Me tsiikattiin tossa vaan, kun käytiin palaverissa tässä näin, niin kuin aikaisemmin täällä viikolla, niin tsiikattiin vähän niitä pätkiä, niin sähän vedit ihan törkeen hyvin. Oltiin ihan, että jes! Ja toi, niinku, toi on niinku, kyllä oikeesti paha paikka, että mä oon ollut niinku nyrkkeilykeässä muutama kerran, kun sinne tulee se artisti tulkitsee sen Maamme laulu, ja mä mietin aina siinä sen koko ajan silleen, että tää on paha. Joo. Niin paha, koska sä voit saada niinku semmosen raipaiskun siitä, jos se menee niinku... Niin mä katsoin, että siellä oli kaikkea niinku juttuja tehty, että teemme mua käsiä ja kaikkea. Mä olin silleen, että mä en halua olla tossa ja mä olin jo aivan käynyt, että tää voi pilata mun uraa ja kaikkea, miksi mä tein tämän. Mut sit kävi klassiset, että sen jälkeen kun mä olin sen vetänyt, niin mä olin silleen, no voin mä kuitenkin tulla uudestaan, jos te joskus tarttette. Kyllä se ei kuitenkin... Niin milloin kaikkia nyt Maamme laulaa lauletaan? Niin. Mä voin rupea... Niin kaikissa aina. Niin silleen, kun ei tota mun harma pystyy. Niin. Mut se oli tosi siisti kokemus ja kyllä mä oon niinku otettu, että mä pyydettiin ees laulaa. Todellakin ton makea. Niin, se kuitenkin vaatii jo vähän niinku, pitää olla vähän soundia, että se voi vetää, kun se tolleen akapelana tilutella ja pitää pysyä ehkä vähän taimissakin ja kaikkea. Niin. Tuleeko sun ramppikuumetta muuten, miten sä koupaat niinku tollasen paineiden kanssa? No ei. Niin paljon kuin ennen. Siis ennen mä jännitin tosi paljon kaikkea, mutta sitten just mitä puhuttiin, että mitä kahden vuoden aikana on tapahtunut, niin mun manageri teki mulle sellaisia juttuja, että mun piti mennä vaikka, kun mä vihaan siis karaokea, mä en laula ikinä karaokea, jos joku käskee, niin mun manageri, tai siis sanoin sen ikävä kyllä hänelle, niin hän pakotti mut siis meneen joka viikonloppu laulaan karaokea. Siis pitkän ajan, ja mun piti aina kuvata se. Siis mä menin mun äidin kanssa silleen, että mä menin jokin paikalliseen. Mä otin siitä yhden kaljan rohkaisuksi ja sitten mä menin laulaa karaokea ja äiti kuvasi sen ja sitten lähetettiin se managerille. Että Sormus Hannulle. Kyllä, että mä olen ollut niinku Sormusen Hannun kovassa koulussa. Että. Aika paha äijä. Siis se on hyvä hahmo. Siis, sä oot käynyt siellä Hannun toimistossa. Joo. Sillä on semmonen niinku satula. Vähän niinku, mikä hevoselle laitetaan. Joo. Satula. Siinä on se niinku rodeo, tiedätkö, mistä voit pitää kiinni. Siis mistä paikasta nyt puhut? No siitä Pasilan mestasta. Ai okei. Okay. Ja sit se on jotenkin erikoista, kun ihminen istuu siihen sisällä, siis se puhuu sulle, tiedätkö, se ihan niinku normaalisti. Ottaa välillä kiinni siitä. Ratsumäen mies. Erittäin siis hyvä tyyppi. Kyllä. Joo, on hyvä. Kyllä todella. Mut erikois hahmo. Mistä toi, löysikö Hannu sut vai löysit sä hänet? No Hannu löysi oikeastaan mut ton Remu Aaltosen kautta. Oi! Että eräs tämmönen mun kuvaaja tuttu oli mennyt siis Remun kotiin kuvaamaan. Ja sit soittanut jotain mun lauluvideota Remulle ja hän oli sit vähän innostunut siitä ja soittanut sitten Hannulle. Ja sit sovittiin Hannun kanssa tapaaminen ja loppua historiaa. Ollaan itse asiassa just huomenna menossa Remun luo, kun hän on siis ostanut mulle lahjaksi jotain aurinkolaseja. Että ai, paha kama. Siinä voi olla hei sit vähän feng shui. Joo, mitä hän on siellä oikein hommannut, että en tiedä, mutta se näkee huomenna sit. Jännä homma, koska mä just tänään katsoin, olisiko ollut jopa, en muista missä näin, mutta vanha päällikkö Remun kuva, jossa oli semmoset, tiedätkö, todella bullit blehat. Mun pitää postaa tää johonkin, että tumalauta. Et nyt on tos, kova. Joo, et nyt on vahvaa niinku operointi. Nyt on väkevää, niin siinä on erittäin kova. Olisiko se ollut niinku semmoinen wink sponsorit? Ei, uudet lehat se on ollut ihan vaan puhtaasti sille. Tossa on niinku kyllä niinku tossa on ollut silmää, kun niitä on chiikattu. Mites Pikku G, sä oot vetänyt joku 200 keikkaa niinku back in the days. Onko niin, sun paineita? Vuoteen meni silloin aika paljon. Siis toi on ihan, siis 200 keikkaa, se on ihan sika paljon. Oh. Hyvä, kun nykyään jengi jaksaa edes puurtaa samalla mallilla. En mä enää jaksakaan. No niin, no, mutta sun ei tarvii enää, niin. Se on tehty. Se oli sitä nuoruutta. Mut joo, se oli kyllä aika intensiivistä. Tietysti silloin ei ollut mitään muuta kuin se musa, että oli tavallaan aikaa paljon enemmän kuin nyt. Et mä oon joutunut rajoittamaan keikkoa ihan sen takia, että ei vaan pysty. Niin esimerkiksi viime kesänä, niin ei tämän vuoden, vaan edellisvuoden kesänä tehtiin 18 festaria.
tänä kesän 10. Ensi vuonna mennään ehkä niin kuin vielä enemmän, tai mennään ehkä yli 10, mutta se on aika silleen optimi tai hyvä, koska sit se on paha, että jos sä oot pahtanut koko vuoden ja sit tulee se kesäloma, minkä sä otat tuolta firmasta, sit sä oot koko ajan rundilla ja sit sä jatkat vaan, niin sit loppujen lopuksi ei tee hyvä. Eikä oikein huila. Jos me verrataan sitä keikkareissua silloin, kun painettiin 200 keikkaa, oli vielä nuori. Ja siihen, kun se nyt lähtee G-posse tuosta Dösällä niin liikenteeseen, niin ero, onko jotain eroa? Muuta kuin, että vähän jengiä, uutta feissiä on tullut autoon ja noin. No, ei siinä. Ehkä silleen, että meillä on koko toi tekeminen on jotenkin ammattimaisempaa nyt, että on niin kuin kertoen manageri ja kaikkea. Se, ja sitten meillä ei silloin ollut mitään isoa bussia. Nyt me esimerkiksi kesä mentiin niin kuin isolla bussilla, missä oli oikeasti sängyt ja tilaa olla. Ja se on huomattavasti mukavampi kuin jossain pakettiauton niin kuin nurkas niskalukossa yrittää jotain 5 tuntia taittaa ja sitten keikalle. Mutta joo, samantyylisiä reissuja tietysti. Silloin oli nuori ja kokematon ja näin, että ehkä tästä jotenkin nauttii nyt vielä enemmän. Okei. Pystyy ottaa enemmän irti niin kuin fiiliksi. Niin, ja kun sä kuitenkin palaat, sä oot niin kuin ollut tuolla ja sitten ollut vähän huililla, pitänyt tommosen pienen luovan tauon vuosikymmenen tuossa välissä ja sitten takaisin. No ei ole eläkkeelle, mutta sitten piti tulla katsoa taas, että mitä täällä tapahtuu. Tsekkaa, mikä homma. Okei, mutta niin kuin edelleen siellä, niin onko keikan jälkeen, niin jaksaako sieltä vielä lähteä vähän niin kuin tuulettuun vai? Joskus jaksaa, mutta hyvin harvoin. Et kun ne keikatkin on just silleen, että varsinkin nyt syksyllä, niin meillä on yleensä showtime joskus 00 tai jopa 1 yöllä, kun aloitetaan. Niin se vähän riippuu, että mitä rankka viikko on ollut. Et kyllähän se on siisti, sit, jos koko bändi jää vähän fiilistelee ja joskus ollaan niin kuin hotellisporukalla ja näin. Mut sit se tekee ihan hyvää myös mennä nukkuun väliin. Niin skippaa silloin tällöin voi sen karaoke jättää. Ei toki aina. Ei aina. Välillä täytyy lähteä. Mä itse asiassa, hyvä toi karaoke-läppä, koska mä en paljasta sitä biisiä vielä, mutta mä tajusin yhden saatananmoisen bangerin, mikä mun täytyy vetää ensi kerran, kun mennään karaoke. No. Se lähtee ihan lapsesta. En mä voi kertoa ei, sitä vielä. Ei, onko se joku mombasa? Ei ole mombasa. Tää on studi. Tää vaatii se, että siinä pitää olla semmoisessa tunnelmassa, että pitää päästä jo ihan baaritiskille, tiedätkö? Noniin, okei. Okay. Niin kuin joo, hyppää baaritiskille. Mm. Sinne niin. Laita sit koodia, kun sä meet tekee sen. Mä laitan. Joo, mulle kans. Mä laitan. Mennään kiinni. Mennään porukalla. Kuulostaa hyvältä. Viimeksi kun me nähtiin, oltiin tuolla Suomi versus Rap-dokkarin kuvauksessa, mitä oli itse asiassa tänäänkin tuolla Ylellä vähän virkkaamassa juttuja siihen suuntaan, että saadaan sarja niin kuin eetteriin. Ja äijä oli silloin tulossa jostain, olisiko ollut Dubaista mä tulin. Dubai. Onks nyt tullut käytyä sit muualla vähän huilimassa tai? Joo, no oon mä käynyt tässä niin kuin Euroopassa pyörimässä, Dameissa ja Berliinissä. Ja mä pitäisi itse asiassa mennä Dubaihin sen saman kaverin luo nyt uudestaan, mutta se on semmonen jokavuotinen juttu. Okei. Okay. Ja sit kelasi lähtee tuossa joulukuussa jonnekin Aasiaan vähän latautuu. Joo. Mikäs tuommoinen G-menovinkki, jos tuosta Euroopasta just pitäisi joku tuommoinen täsmäiskukohde ottaa 4 päivää aikaa? Berliini tai Damit. Mitä sä teet siellä Berliinissä? Musta tuntuu, että Berliini menee aina jengiin, jotka haluaa käydä sille jossain punk-keikoilla tai just nähdä sitä jotain undergroundia. Silleen Damit mä ymmärrän kyllä ihan täysin. Mutta sit taas Berliini on vähän silleen... Se on se arkkitehtuuri. I don't know. Siellä. Ja siellä ei ole auto, siellä on kiva se vesi siinä keskellä. Niin, just näin. Mut Berliinissä, no me oltiin tekemään mun levyä. Mä tein puolet levystä meidän porukan kanssa Berliinissä. Siellä on semmonen vanha hylätty, tai mä tiedän milloin se on hylätty, mutta siis lentokenttä, mitä liittoutuneet käytti silloin joskus toisen maailmansodan aikaa ja kuljetti niin kuin ruokaa sinne ja kaikkea varusteita, niin sinne on tehty semmoinen studiokompleksi, niin oltiin siellä. Mutta siellä on ihan sairaan hyvää safkaa, ravintoloita, jotenkin se koko spiritti siinä kaupungissa on. Se on vähän semmoinen, mä oon asunut Nykissä aikoinaan, niin se on vähän silleen niin kuin Euroopan Nyki, niin kuin Viba. Koska sulla on graffitei seinissä, se on tosi semmoinen urbaani, makee. En mä tiedä, se pitää vaan kokea. Mä saan Jeesus, mitä kellareita sieltä löytyy. No niin. Niin kuin ihan minkä tasoiseen niin kuin seurueeseen haluat lyöttäytyä, niin löytyy. Se on totta. Mä tunnen niin härskiä jengiä. Ai Berliinistä. Jotka käy siellä aika aktiivisesti.
mähän on itse silleen semirauhallinen nykypäivänä, mutta tota, ehkä vähän kiireinen. Niin. Mutta okei. Okay. Tää jutella tosta. Voidaan vaihtaa tuota mestoja. Miten tota, Sara, tuleeko käyty, onko jotain Eurooppa-lomakohteita, tai miten sä niinku, tavallaan poistut tuosta artistin oravan pyörästä arjesta? No se, mitä mä poistun siitä, niin se on ihan, että mä menen Pohjanmaalle. Oi. Kotiin sinne, niin kyllä siinä pääsee hetkeksi tota, pois siitä, kun pääsee perheen kanssa viettää aikaa ja näin. Tai toki just äitin kanssa puhuin puhelimessa, niin kun olin tulossa tänne äireen, niin kauheat kyselyt koko ajan kaikista musajutuista. Että kyllä sielläkin niinku, se on semmoista, mutta kyllä siinä kun pikkusiskon kanssa vähän rupeaa kinastelemaan siinä jossain vaiheessa, niin kyllä siinä unohtuu vähän kaikki musajutut sitten. Et. Siis täältä Pohjanmaalta niinku kotosi? Joo. Usko täällä, mutta mäkin oon niinku mun äireen puolen suku on Pohjanmaa. Okay. Munkin faija. Oh. Kato. Mä oon ainoa, joka ei oo. Sä oot niin, kun sä et tiedä sitä härmäläistä niinku häjyä. Niin, kertokaa mulle siitä. Lapuolta. Mun iska on Lapuolta. Ei, hä. Me saatetaan olla joka tapaa sukua. Maailma on pieni. On. Mut siis siellä mä oon oppinut niinku traktoria ajaa ja oon myös oppinut ensimmäiset kolarin ajanut siellä. No niin. Tai peruuttanut. Kolareita on hyvä oppia nimenomaan ajamaan. Niin, tai sitten sanotaan näin, että oppii toimia siinä tilanteessa, niin, kun se käy. Että mitäs nyt tehdään, mutta en siis törmännyt tota, no, niin, mikään liikkuvaa, vaan peruutteli talliin. Okei. Klassikko. Ja tota, sitten semmoiseen viljasäkkiin. Mä koitin totta kai, mä kuulin. Vilja? Niin, semmoiseen viljasäkkiin kuuluu semmoinen mä luulen katsoa, että rengas puhkesta. Jotain mä nousin ytistä, hyppään sieltä taulasta, mä tajun, että ei saatana. Sitä tulee kato ihan Simona, mä koitan jalalla tälleen, niin pitää sitä, mutta ettei sitä pysty, sitä vaan valuu. Ja sitten mä kattelin sitä aika pitkään aina, kun mä viittin mennä mun sedälle sanoa, että tämmönen keissi kävi. Ja sitten mä huudan sieltä ovelta, tiedätkö, todella varovasti silleen, Kalevi! Se kuuli jo äänestä, no mitä sattuu? No, kävi tämmönen, mä peruutin siihen, että ei, no ei se mitään. Niitä sattuu. Eka ollut tunnin siellä niin miettinyt, että voisiko tämä jotenkin. Ei sitä voinut niin mitenkään tehdä, että teipata, niin. Ei. Se meni. Mut joo. Siis mä vaan niin näytän jossain keskiajalta silleen, viljasäkissä tulee heti mieleen sellainen, niin siellä oltiin poikain kanssa. Siellä oltiin kuule, ollaan edelleen. Peltotöissä. Ja nyt oli itse asiassa hauska Pohjanmaasta. Semmonen pikku story tuli mieleen. Mä olin Yleisradion kanssa niin semmoisen viikon reissulla. Joo. Mentiin tuonne Tammisaaren lähelle. Siellä on semmoinen aika kiva paikka kuin Kalliola. Ja tota, oltiin siellä. Ne oli kerran 20 eri tota, tämmöistä nuorta media-alan tekijää. Joo. Yhteen kaiken näköistä jengiä. Ja yksi erittäin niin kuin, ihan superhahmo on semmoinen kuin Pauli Blogs. Pohjalainen. Tota, blogaaja, semmoinen nuori tunne. Se on huikeet, kun meitä on siis 20 niin kuin ympäri Suomea kerrottu 20 tyyppiä, on kaiken näköistä niin akateemista jengiä ja sitten on täältä niin kuin ihan Helsingistä ja jokaisella oli vähän niin kuin joku tietty oma niin kuin osaamisalue tai tämmöinen. Pauli tulee siihen ja sitten se on silleen, että mä oon Pauli ja mä blogaan niin kuin semmoisista normaaleista asioista, mitkä nuoria miehiä, mitä me touhutaan ja mikä kiinnostaa, kuten joka miesluokan ralli, karjan ajaminen. Hei! Todella kovaa kamaa ja ollaan niinku siitä asti niinku meille klikkas heti, mä olin sinne, että tämähän ihan päällikkö. Joo, ihan päällystötason niinku, tiedätkö, operointiin. Tuolta Skonian ruvarista äijä laittaa rapsaa maailman. Erittäin hyvä. Kyllä sielläkin tapahtuu. Totta kai jos niinku tavallaan tajunnut, jos se ei olisi sinne reissuun lähtenyt ja noihin tutustunut. Oon tsiikannut Pauli sun blogeja. No hyviä. Tuleeko paljon keikkailtua niin tuolla Pohjanmaalla tai muualla niin Suomessa? Oliko se Pohjanmaalla? Niin, tai muualla Suomessa. Itse asiassa Astenka ollaan oltu Vaasassa, mistä mä siis alun perin lähtöisin. Ei brattanut svenska? En todellakaan. Siis muutin sitten siihen pienelle paikkakunnalle kuin Laihia siihen viereen. Siellä on asunut suurimman osan elämästäni, että sellaista. Ja sitten Seinäjoella oltiin myös, missä mä sit asuin muutaman vuoden kanssa. Okay. Mä muutin ekan kerran omilleni, niin muutin sit sinne Seinäjoelle. Lähdin niin kaupunkiin? Joo, vähän niin kuin kaupunkiin, et sinne 50 kilometrin päähän vanhemmista. Et sinne oli hyvä eka muuttaa. Mm. Mut joo, siellä
ollaan käyty. Ja sitten just tällä Laihialla. Route 66. Hei. Kello on tultu kerran käyty. Oikeesti? Siis Routessa me oltiin just, just Aste ja näitten kanssa. Mähän olin sitten heti äitillä iskellä, että joo, me tullaan sitten meille ja kaikki. Ja iskä laittoi saunan päällä ja siellä oli kuule koko bändi, Asteen bändi siellä iskän kanssa saunamassa. Ja juotin kaljaa ja kaikkea tällaista. Mut kuitenkin pääsitte sieltä Routesta eteenpäin. Joo, joo. Tai siis se oli ennen keikkaa tää tapahtuma. Ah, okei, okei, okei. No niin, sitten rähinät päällä. Otetaan ylimääräiset kilot, kato. Joo, joo. Täällä on valmiit tagelit. Tukelluspuku sauna. Joo, joo. Kunnon jumppa ja sit no niin. Kello on yksi. Kyllä. Tuleeko sulla paljon kierreltyä? Joo, kyllä aika paljon. Ja Pohjanmaa, itse asiassa Seinäjoki on yksi suosikki keikkakaupungeista. Se on jotenkin aina hyvä. Siellä on niinku rehtiä porukkaa ja sit se tavallaan rakkaus, mitä ne antaa, niin se on, niinku, se on rehti. Onhan se pohjalainen, kun rakastaa, antaa on, rakkaus, se niin se tulee. Niin, nimenomaan. Se tulee tuolta hertasta, mutta se pitää niinku ansaita. Sitä pitää kuulettaa. Muuten semmonen, eilen oli Härmän häjy, muuten Haapo ja Juhon syntymäpäivät. Niin onnittanut vielä näin. Onnea. Mua täytti eilen vuosia. Oli laittanut semmosen hauskan videoklipinkin sitten Facebookiin siihen. Härmästä. Oli Härmä häjy. Vittu oli tyyliä. Suomalaisen nyrkkeilys on niinku tyylikkäitä hahmoja monta ja yksi, joka pitää nostaa esille, on kyllä Härmä häjy Haapoja. Tuli niinku kehääntäksi semmoisella Amerikan raudalla, mutta sitten niinku tätä, miksi sitä sanotaan, sitä salmiakkikuvioa, tiedätkö, pohjalaiset semmoista vähän kansallisasun meininkiä siellä kädelläkin takana ja iso tiedätkö, karjuu siinä niin, ja rokki soi ja äijää työnnetään sinne. Oi, oi, oi. Siinä on asentaa. Erittäin kova. Sun eka kämppä oli siellä Seinäjoella. Kyllä. Minkälainen oli eka kämppä? Se oli itse asiassa semmonen ihan uusi. Oho. Mun iskä oli silleen, et sä voit tollaseen muuttaa, kun pitää ekaan syödä näin kauheissa oloissa, kun on eka kämppä. Ja perus tommonen pohjanmaalainen vähän. Ensin vähän kärsittää. Joo, sun pitää kärsiä, kun taas sun eka kämppä. No, sit mä muutin siellä Lahteen ja nyt mä muutin pari viikkoa sitten tänne. Ai vasta ihan hetki sitten? Joo, pari viikkoa sitten. Et siis mähän kulin eka niinku ihan silleen Pohjanmaalta studiolle. Et mä olin joskus 5 aamulla ajaa, jos mulla oli 10 studio. Et aika pitkään mä kulin silleen, että se oli vähän rankkaa. Et mä olin aina silleen, että mä en todellakaan muuta pois sieltä. Mä haluan asua aina Pohjanmaalla, mutta 5 tuntia suuntansa. Niin. Siinä joutuu alkaa vähän miettiä. Ja siinä vaiheessa, kun kaupat ei ole edes auki silloin, kun lähtee. Kun kyseessä on Laihia siis. Eikä taida enää niin Seinäjoelle, meneekö lentojakaan? Ei mun mielestä. Mm. Niin mun mielestä olisi Kokkola ja Vaasa. Joo, Vaasassa. Joo, et sit siinä joutuu niin pikku tavallaan piston tekemään sit joka tapauksessa. Niin. Minkälainen äijä eka kämppä oli? Sä olit tehnyt jo sit vittu räppimassia ja kaikkea, niin muutit sä minkä ikäisen omille? Mä muutin, mikä ikäinen mä olin silloin? Jotain 18, 19, jotain tällaista. Silloin kun toi Pikku G-homma niin kuin loppu, niin mä muutin silloin heti sinne Jenkkeihin. Sitten kun mä tulin sieltä takas, niin sit mä asuin, tai muutin stadiin. Mä oon Nurmijärveltä kotoisin. Mutta siinä sanotaan, että vuosien varrella, niin kyllä ne räppimassitkin saa tuhlattua. No varsinkin, jos lähtee Jenkkeihin. Niin koska siinä mä opiskelin niin kuin ammatin ja sitten mä muutin Jenkkeihin ja olin siellä niin kuin pari vuotta. Perustettiin toi firma, siihen meni rahaa ja tavallaan sitten kun sä et tehnyt, niin sulla ei ole mitään tulonlähdettä, niin kyllä sitä palaa sitten. Niin. Mutta joo, siis ihan peruskämppä. Ja muutin itse nyt Kampista Munkkiniemeen vuosi sitten ja se on niin kuin jotenkin ihan sikamakea. Munkkiniemeen. Mm. Mä tykkään siitä, missä on ne lähetystit ja muut siellä Munkan ranta. Niin kuin mä asun siinä jo. Kalastaa Torpa Hiltonin aika lähellä. No niin, mulla asuu. Onko sulla suora reitti johonkin rantsuun, että pääsee suoraan Munkan rantaan uimaan Avantoon sitten talveleeksi vaan? En mä Avantoon mene, mutta hyvä. Hyvä ei kannata. Hyvät huudit. Tosi kiva. Aika niinku rauhallista. Kiva juosta. Niin kun mä oon kuitenkin Landelta, niin mä jotenkin viihtynyt sit. Tai no, mä asuin 5 ihan ytimessä. Niin sit se oli ja New York. Enough. Niin. Miten sä päädyit sinne Nykiin? Me mentiin tekemään musaa. Siellä oli itse asiassa semmoinen rap-porukka kuin Nuera Tampereelta. Siitä Skem.
oli muuttanut nykiin tekemään musaa, siis säveltää ja tuottaa niin kuin paikallisille artisteille. Se etti sieltä jotain artistikykyä ja kaikkea. Ja sitten meillä tuli tilanne, että me oltiin tehty sen Murisen Antin kanssa, jonka kanssa me tehtiin biisejä muille täällä Suomessa, niin se Skemi sitten soitti, että hei, pitäisikö teidän tulla vaan tänne. Sitten oli just semmoinen hetki, että ei ollut mitään, niin me oltiin silleen, että why not? Sitten mentiin sinne ja se oli vähän semmoista edestakas liikkumista silloin, koska ei meillä ollut silloin aluksi mitään viisumia, että se on aina 3 kuukautta kerrallaan. Yeah. Ja sitten meinasi tulla jopa ongelmia, sit kun sä niinku pumppaat edestakas. Sitten se Antti hankki viisumia, oli siellä 5 vuotta. Ja mä lähdin sitten sieltä sinne Kalifornian puolelle, kun me perustettiin toi teknologiafirma. Niin sitten se oli ehkä, tai se oli paikka, missä piti olla. Mutta joo, musaa tekee. No joo, Piilaaksoon sinne. Niin. Joo, sielläkin kuulemma tapahtuu. Siellä tapahtuu. Joo, niin actually. Mut Sara, mä kysyn sulta. Sä oot identifioitunut soul-laulajaksi, eiks vaan? Kyllä. Mistä se lähti? Miksi just soul? No se on semmonen juttu taas, että mikä on ihan tuolta pienestä pitäen ollut. Et en mä nyt silloin ajatellut, että joo, nyt mä kuuntelen soulia, mutta sitten mä myöhemmin tajusin, että kaikki se, mitä mä kuuntelen, niin se on sitä. Mm. Ja että se mun mielestä on parhaiten se genre, mikä kuvailee mun musaa. Joo. Ja soulkin on Jenkeistä. Ootko sä käynyt Jenkeissä? En ole käynyt koskaan, mutta mä kyllä haluaisin käydä. Entä ootko sä jossain muualla käynyt kuuntelemaan soulia? Onko se sellainen, että se tulee vaan jostain syvältä sisimmästä vai kyllä, sellainen? Siis se on juurikin sellainen, että se niin kuin tapa laulaa. Joo. Ja se tunne, just mikä tulee sisältä. Mm. Onko Suomi soulis nyt, mun on pakko kysyä, niin mä tiedän Sami Saaren, niin kuin, että se on kova seppä ja ollut oltu samassa mestossa keikallakin tässä teatterissa. Ja, joo. Mutta onko muita niin kuin seppiä? Ketä teet niin kuin tuo soul-kentässä nyt? No siis mä oon enemmän kyllä ehkä vähän noin tuonne brittiartisteihin päin ehkä kääntyneempi, että mä en silleen hirveästi edes kotimaista kuuntele. Enkä mä tiedä, ei sitä nyt kyllä hirveästi mun mielestä ookaan. Että se on just mun tavoite silleen sit tuoda sit enemmänkin tänne Suomeen. Ja just silleen tuoda tähän päivään se. Mut enemmän just noihin brittiartisteihin, että Sam Smith ja Adele ja Amy Winehouse ja Duffy ja tommoset. Tommoset artistit. Siellä on kovia. Kyllä. Sitten Amy Winehouse. Okei, Adele, se on jotain, se on ihan omassa niin kuin se ääni. Sä voit rikkoa ikkunoita. Niin, no niin. Se on niin kuin todella kova, kylmät väreet kamaa, mutta on siinä jotenkin siinä Amy Winehousekin tulkinnassa, kun se tulee sen viinilasin kanssa siihen niin ja sitten menee siihen standille operoimaan. Niin joo, ja sellaiset rajaukset, että sillä voisi leikkaa timantia. Niin. Kyllä niin kuin tosi persoonallinen. Mm. Entä G, onko sulla ollut jotain esikuvia silloin junnun tai entäs nykyään? Niin kuin räpissä. No joo, onhan silloin ollut paljon, siis mun eka CD-levy, kun silloin oli vielä CD-levyjä, oli joku Wu-Tangin 36 Chambers ehkä, mutta sitä ennen mä olin kuunnellut sit tosi paljon kaikkea, niin kun mä harrastin breakdance-tanssia, niin oli semmoista kaikkea African Bambaataa ja kaikkea niin kun sitä semmoista niin kun tosi old school kamaa. Mutta kyllä se ehkä sit oli joku niin kun Eminemin jutut oli. Mä olin just sen ikäinen, että kun tuli joku Real Slim Shady ja kaikki nää, se Marshall Mathers LP, niin se oli ehkä silleen käänteen tekevä. Vaikka mä olin sitten kuunnellut niinku Wu-Tangia ja Tupakkia ja kaikkea muuta, mutta se oli ehkä semmonen silloin. Ja en mä tiedä, mä kuuntelen nykyään niin laajasti kaikkea, että on tosi vaikea sanoa mitään niinku tiettyä niinku esikuvaa, mutta ehkä Oi, kiitos. No niin. Kiitos. Mut kyllä mä arvostan sille jotain niinku Jay-Z:tä ja näitä, että ne on niinku vanhoja ukkoja jo. Niin kuin minäkin. En ihan niin vanha. Mutta ne niin kuin tekee. Ja sitten totta kai siinä on käynyt silleen, että esimerkiksi joku Jay-Z:n kohdalla, niin toi junnuporukka, jotka kuuntelee näitä nuorempia artisteja, niin ne kaikki fiilistelee mitä Jay-Z:tä tavallaan. Mutta se on ollut mulle silloin nuorena se niin kuin the juttu. Samoin kuin Eminem ja Wu-Tangit ja tommoset. Mutta ei kuitenkaan suomi-räppi. Oletko kuunnellut silloin niin kuin jotain Fintelligenssiä tai jotain? Joo, totta kai. Siis silloin mä muistan, kun Voittamaton tuli, se oli heti silleen, että kun sehän jako porukkaa aika vahvasti, että onko tämä ihan niin kuin läppää ja osallisille, vitsi miten kova. Ja mä kuuluin siihen, että vitsi tämä on kova. Ja aloin heti fiilistä, että mä ostin kaikki kapasiteettiyksikköjen levyt. Joo. Ja
ja avaimen punainen tiili, yksi suosikki levyistä Suomessa totta kai. Et joo, ne on myös vaikuttanut. Okei, okay, joo. Nykyään mä kuuntelen enemmän rockia, vaan jotain vanhaa Iron Maiden niin vinyliltä. Niin, kun sä kuuntelet himassa, niin se on Vinska Ine. Aina. Mitäs noi kotimaiset? Siellä on niin kuin Santa Cruzit, Chiras Lanet, Battle Beastit, Beast in Blackit, Putoks. Se Santa Cruzin uusi levy, mikä tuli nyt, niin en oo sitä vielä ehtinyt kuunnella, mutta mielenkiintoinen brokkis. Tutustun kyllä. Mut ehkä noin niin kuin mä keräilen siis tommosia niinku klassikkolevyjä, että alkuperäispainoksia jostain Metallican levyistä ja Iron Maiden levyistä ja muista. Mä ostan ne vinylillä, se on kiva, kun sä voit laittaa sen soimaan ja sä näet se, tavallaan kuulet ja näet sen musan, kun se pyörii siinä. Onhan se tunnelmallinen, ihan sika paljon tunnelmallisempi kuin laittaa auksin kiinni puhelimeen ja sit siinä samaan. Niin, ja sit kun se pläräätsii niinku kaikkea, mut silloin albumit tehtiin myös albumikokonaisuuksina. Nykypäivänä on niin biisivetosta kamaa, että harvat miettii, että onko tämä albumikokonaisuus sellainen, että jos sä laitat sen ekasta biisistä vikaan biisiin soimaan putkeen, että siinä on jonkunnäköinen story. Silloin levyt tehtiin niin, että se oli. Ja sen takia se on siistiä, että kun sä kuuntelet sen vinylin vaikka A-puolen, siinä on joku tietty juttu, ja sit sä käännät sen ja sit kuuntelet sen toisen. Ja sä kuuntelet ne kaikki biisit ja oivallat sen, että jos sä olisit pomppinut ne ihan niin kuin sikin sokin, niin se olisi ihan eri asia. Jäänyt varmaan, tai voinut ainakin jäädä jotain niin kuin viestiä tavallaan siitä. Niin, kyllä. Uusasta saamatta. Mä oon kyllä vähän tota luokkaa edelleen, että kuuntelee mieluummin niin kuin albumin läpi, kun silleen, että ei oikeastaan hirveästi tule niin kuin soittolistoja kuunneltua, silleen, että olisi niin kuin tosi paljon sekaisin. Ehkä kyllä mäkin, kuuntelen. Mä myös tykkään, että jengi tekee albumeja. Sen takia mulki oli itsestään selvä, että mä haluan tehdä uuden albumin. Koska mä olisin voinut myös tehdä silleen, että mä vaan tiputtelen biisejä ja niitä aina tulee sinkku. Mutta mä halusin, että nimenomaan on albumi. Ehkä mä oon... Ja siitäkin vinylipainos. No siitäkin vinylipainos. Ja Räädysvarastakin tuli semmonen juhlapainos. Ne on ollut aika kysyttyä. Ihan vaan silleen, että vaikka monet DJ:tkin on ostanut niitä ja tullut pyytää nimmareita ja tälleen, vaikka kenen sitä kuuntelisi koskaan, mutta se on vaan kiva, että niillä on se. Niin. Oli siisti. Mä aina halunnut oman vinyylin, niin sitten tuli se Räädyt varmaan, niin silleen, että yes! Niin, nyt saa. Ja nyt tää uusi levy tietysti myös. Hei, käydään kimppuun. Käydään. Tässä on vähän, mitäs tässä oli? Skampia, valkosipulia, muuta. Sinihomejuustoa ilmeisesti. Tara, oliko sulla tulossa nyt uusi levy? Milloin se tulee? Tai sun eka levy? Levystä ei kyllä tiedetä vielä, okay. Mutta me ollaan silleen niinku sinkku kerrallaan, tiputellaan niinku nykypäivänä ehkä, mikä on niinku tapana. Jep. Sitä mä en tiedä, saanko mä sanoa, mutta mä sanoisin viime haastatteluskin, niin mä sanoisin tässäkin, että tämän vuoden puolella pitäisi tulla vielä. Okei. Okay. Niinku yksi sinkku. Siisti sitä odotellessa. Ja mä en sano, että se olisi... Niin kuin huono tapa tehdä sinkkuja. Se oli vaan mulle se tärkeä, että mä haluan tehdä se albumi. Kaikille se ei välttämättä ole. Ja silloin on ollut niin eri game myöskin, niin kuin silloin aiemmin. Niin, totta kai. Saan jatkaa siitä. Onko se kans niinku biisi, missä sä vedät ihan soolona, vai onko tämmönen duetto tyyppinen? Soolona, joo. Joo. Kyllä. Haluaisitko sä tehdä fiittejä? Tai duettoja? No silleen, jos joku tulee fiittaa mun biisiin, niin kyllä, mutta muuten mä haluan keskittyä silleen siihen ihan omaan juttuun tällä hetkellä. Mutta kyllä tuollaista duetto-asiaa ollaan itse asiassa niinku nytkin vähän tehty erään henkilön kanssa, että saisit nähdä, että päätyykö siihen tulevalle albumille vai ei. Okei. Okay. Ootko sä käynyt siinä Pinboxin? Mä katsoin, että tuossa Rohkea sydän, niin Sihvos ja Aki on ollut siinä. Aki on huikea tyyppi hänkin. Niin kyllä, siis aivan mahtava. Mahtava. Hei, Aki. Aki oli tuottaa sitä, mä tein Mika Ikosen kanssa tunnet hahmon. Kyllä. Niin, semmoisen riluttelubängeri kuin 7 Donald. Ja Aki on siinä messissä. Ja ajanut siinä? Just, joo. Ja oltiin Pinboxilla. Joo. Virkkailee, niin sä oot siellä käynyt. Joo, kyllä. Siellä ollaan, ja sitten toi Kristina Wieler on ollut mukana sit meidän kanssa siellä kirjoittelee. Meillä oli just viime viikollakin sessio, että meillä on jotenkin superhyvä semmoinen flow päällä tällä hetkellä. Et vaikka itse sanonkin, niin tulee aika hyvää settiä sieltä. No, epäilemättä. On niin hyvä tiimi, että... Se on kiva mesta se Pinboxi silleen, että kun se on niinku... Niin se on myös samaan aikaan, kun sä menisit jonnekin
niin vähän jonnekin Kaurismäen leppään tai 70-luvun niin kuin huoltsikalle tai joo. jotain. Niin kuin, että se on kuitenkin semmoista, niin kuin, siinä on sitä historiaa yep. läsnä ja vielä niin kuin, jos tupakoi, niin voi sisällä senkin tehdä, niin kuin, ettei mene ääni pilalle. Ja... Voiko? Voi. Mitä hittoa, miksi mä en tiedä? Se on niin iso mestakato, sun pitää löytää, niin pitää sanoa kuitenkin. Aki ei ole kertonut mulle kyllä tällaista sijaa. No, pitää tunneleista mennä, kato. Me okay. Silloin 15 vuotta sitten niin aika monet levyt masteroitiin Finvoxilla. Joo, siellä on kyllä, siellä on masteroitu, edelleen saatetaan jopa masteroida jotain Nightwishiäkin ja ihan niin kuin kansainvälisen tason niin kuin Saudiin. Mutta se Finvox on myös hyvä sen takia, koska sinne mahtuu niin paljon porukkaa samaan aikaan. Mäkin on ollut kerran yhdessä sellaisessa musadiplomissa. Se oli sellainen jatsprokkis, missä oli ehkä 15 tyyppiä ja me äänitettiin se kaikki samaan aikaan. Okay. Paitsi sitten liidilaulu tuli niinku erikseen siihen. Mutta siellä oli niinku yhdessä huoneessa pianot, yhdessä oli jouset, sitten toisessa oli taustalaulut, sitten oli bassi ja kitara oli toisessa paikassa ja rummut omassa huoneessa. Silleen, et... okay. Ei ole hirveästi paikkoja kyllä, missä pystyy vetämään niin tuollaisen 15 ihmisen porukalla. Niin. Ei, jos niitä haluaa vähän vielä niin jotenkin eritellä. Niin, niin ja silleen, että sulla on vielä näköyhteys niin kaikki, että sä voit vähän sieltä olla sillä. Joo, ja heittää vähän jerryä siinä. Joo. Kuuluu asia. Yksi on toi Sonic Pump Studios. On yksi makeimpia studioita Suomessa, mitä mä tiedän. Noi, se Nino ja noi, jotka sen omistaa, ne remontoi sen kokonaan. Että se on okay. Niin siellä käy ulkomaalaiset artistitkin. Minusta mikä artisti oli? Briteistä vai jenkeistä joku? Ei nyt mikään siis megastara, mutta isoin niin kuin hip-hop-artisteja, jotka oli kiertämässä Eurooppaan. Ne pysähty Suomeen, kun ne halusivat tuolla nimenomaan Sonic Pumpille tekemään. Oh, okay. Et ne ei edes ollut keikalla täällä, ne oli menossa jokin Venäjälle. Ja kiertti tuolta, niin ne pysähtyivät. Siellä on saunat ja kaikki. Terveisiä Ninolle. Sauna siellä, missä voi äänittää. Vittu, se olisi jees. Sen jälkeen, kun hommat on purkissa, niin eiköhän mennä. Niin taas tuntuu vähän, että ollaan niinku, tiiätsä... Ohjalla. Niin. Ei muuta kuin... Täällä on aina sauna. Niin, kyllä. Vielä ennen kuin mennään noihin pikakyssäreihin, niin mitä te olette mieltä tällä hetkellä teidän oman musagenren niin kuin skenen tilasta? No, soulia ja rappia. Se, mitä mä tuossa äsken vähän sanoinkin, että saisi kyllä olla enemmänkin. Että... Toivon, että mä voin sen mun tavoitteen toteuttaa ja että sitä tulisi lisää tänne. Joo. Jos saa täsmentää, että kysyt tuohon vielä lisää, mikä tavallaan se tavoite, niin on, minkälaisia tavoitteita sä oot asettanut sä itsellesi? No siis just sen, että... Sä tuot soulin. Suomeen, että siitä tulisi niinku tunnetumpaa Suomessa koko genrestä. Joo, siis totta kai tuo rap-homma on ensinnäkin vahvistanut asemaa ihan törkeästi siitä, mitä se oli niin kuin 15 vuotta sitten, koska silloin oli ollut iso tämmöinen suomi hip hop ja rap-aalto, joka meni vähän taantumaan silloin käytännössä. Tää se vuosi olisi ollut 2004-2005, mutta sitten kun se lähti uudestaan nousuun ja se tila, missä ollaan nyt, niin se on kyllä isompaa kuin koskaan ja mä luulen, tai väitän, että se ei tule koskaan myöskään poistumaan enää, että ei siinä ole mitään. Se on ihan yhtä kuin populaarimusiikki, mikä ikinä. Niin, vakiinnuttanut jalansia. Vakiinnuttanut täysin asemansa. Ja sitten tulee ihan sikana uusia nuoria lahjakkuuksia koko ajan. Vanhemmat artistit jaksaa tehdä edelleen ja silleen, että se on jotenkin tosi siisti. Skene voi hyvin. Joo, ja mielenkiintoinen seura. Tai niinku... Hauska, mukavaa silleen, että on niinku nuorta feissiä, että on niinku joku, joka on tehnyt 15 vuotta, 20 vuotta ja kaikkea niinku siltä väliltä ja stylei. Niinku niinpä. Satoja tai niin paljon kuin on tekijöitäkin. On joo. Ja kun kaikki genret silleen liikkuu vähän ja sulautuu yhteen, niin silleen, vaikka rappi on ollut joskus tietynlaista, tai souli on ollut joskus 60-luvulla tietynlaista, niin ei se koskaan tule olemaan niinku aina samaa. Nimenomaan. Sitä se menee elämän mukaan. Nyt mennään tähän viimeiseen tulikokeeseen. Tässä on 10 niinku kiperää kysymystä. Okei. Okay. Onko se niin, että mulla on G-kysymykset ja sulla on sitten Saralle. Me voidaan aloittaa, vaan aloittaa. Aloittakaa vaan. Mä saanut aloittaa. Okei. Okay. Eli siis nämä on joko tai kysymyksiä. Okei. Okay. Eli ei voi vastata väärin. Mutta okay. Nopeus ratkaisee. Aha. Mä yritän kanssa olla takeltelematta. Okay. Oot sä valmis? Sydän vai aivot? Sydän. Basket vai viulut? Viulut. Jazz vai blues? Blues.
Laihia vai Helsinki? Laihia! Ylilyönti vai reman alitus? Ylilyönti. Duo vai soolo? Soolo. Anita Baker vai Aretha Franklin? Aretha Franklin, totta kai. Keikka vai studio? Keikka. Vapaus vai vastuu? Vapaus. Rohkea vai rikas? Rohkea. Wuuu, se oli nopea. Kaboom! Me tullaan heti perään. Kilometrit vai räjähdysvaara? Räjähdysvaara. Bill Bader vai Gucci? Gucci. Jay-Z vai Tupac? Jay-Z. Aamu vai ilta? Ilta. Musa vai business? Musa. Käteinen vai kortti? Käteinen. Tavastia vai sitten sirkus? Tavasti. Amsterdam vai Dubai? Amsterdam. Ajois vai myöhäs? Myöhäs. Range Rover vai Rolex? Range Rover. Range Rover. Kaboom! Se oli siinä. Laittakaa ne ajat tohon noin. Toi on vaikea kyllä, koska molemmat on hyviä vaihtoehtoja usein. Nimenomaan. Yeah. Mutta tässä on ehkä vähän semmoinen, että nyt kun jos pitää toinen valita ja pitää toinen valita, niin jumalasta sillä hetkellä se voi olla huomenna tai tunnin päästä niin kuin taas toisen. Sellaista tämä elämä on. Hei, äärimmäisen suuri kiitos ja kunnia, että pääsitte molemmat mestoon. Kiitos. Kiitos. Oli mahtavaa olla. Oli ihanaa jutella. Kaljaa ja pizzaa, niin elämä hymyilee. Niin on, hyvä pikkulaulat. Hyvä pikkulaulat myös sinne ja sinne. Joo. Ollaanko me tässä? Me ollaan tässä. Palataan ensi jaksossa. Bada bim bada boom. Tää oli No Bullshit After Works. Moi.